Vanhempia. Nämä on edellisen kanssa. Saatko nyt tulla päähän? Käteen. Niin on. Ne pitää vielä epatilla. Joo, tontilla näyttää tuo. Meinaatko saada kuvan tuolta? Kyllä. Jonkin... Mä olin tuossa puheessa äsken. Se oli Tapiolan kauhea johtaja, Tapiola se oli muuttanut Kurikkahan. Ja se on omistanut sen Jyllinkosken kauheen aseman vieressä sen talon. Jyllinkoskella siellä talo. Siellä on katsottu Oulusalan talo sen tontilla ja asema. Ja siellä on sellaiset näin suuret kupariset lamput. Sanoin, että niitä ei voi mihinkään panna, jos mä sanon, että lahjauta tänne ne, että hän ne voi tuoda tänne, niin saat oikein antiikkiin. Joo, no totta helvetissä. Kun ne on kerran Jyllinkosken niin kuin niin, ollut joskus ollut, joo. Ja joku jakopaikka ollut ja silloin talo on sitä vieressä. Saako sitä välitystä jatkettua tavaraa tänne? Otatko siitä väliltä? Joo, ota nyt. Mä tulin tästä. Näissä on jotenkin vähän. Vinksi, vonksing, sing. Heität vaan tänne jonkin, niin joo. Herätään nyt pois. Ei nyt kannata ihan niinku joka ikistä tikkua ottaa pois. Mun mielestä sellaiset neliskattiset siivet. Alueradot tehnyt siivet tuolla turpiin. Se on se vanha malli turpiin. Mä en osaa sanoa kuule. Mulla ei ole mitään käsitystä asiasta. Tässä toista. Joo, molempia. Säätäjä on siellä sisällä. Mennäänkö kameraan? Joo. Mennäänkö kameraan? Se on kielakilun väliin. Joo, niin onkin, joo. Kyllä oli. Nyt asia selvissä. Jukka. Tää sisällä on ollut Katsotaan, kun tää on homma toiminut. Ja siinä on se venttiili. Joo, Ossi tietää, että on ollut. Tämä on... Näitä alikistaa. Se on täällä ollut sisällä se vesi. Niin se on tosiaan tästä sitten tyhjetty tämä. Niin se on tyhjätty. Niin mä epäilen, että tämä on se. Vuodella sekin on tullut tuolla. Joo, kyllä. Kyllä. Oho, täällä on vähän plitkua. Joo. Täällä on nauloja näissä. Jaha. Täällä on kaikkia puunpalloja. Joo. Täällä on vanha tiivisteet, nämä reunat vielä. Joo, niin on. Tää. Köysidiivisteet, joo. Köyttä oli tiivisteet. Joopa joo. Hetkinen, mitäs tuolla näkyy jotakin rakenteita? Joo, ja on torni mennyt aika rauhoilla. Täällä on joku rakennelma tuolla päässä. Se on se, millä se on tukittu vain. Näyttää siltä. Mitenköhän se on tukittu? Kamera on täällä vähän pulassa täällä. Hämärässä. Tuuppas kuvaamahan likempään. Tälle pitää jotakin tehdä. On vähän lahoutu. Jotakin se tarvii. Tuliko sitä kuvaa? Joo, mä otan vielä tän still-kuvakin tästä. Häh? Tuo lapsellinen rööri. Tästä on mennyt sisällä se vesi.
Joo. Siitä kuva. Hyvin lavonnut. Nämä on auennut tässä enemmänkin sitten kyllä, että... Niin. Niin näitä kun se säätää Niitä sitten... kun näitä ollaan aukastaan ja kiinnitetään, niin... Toisen puoli vetää toiselle ja tämä painaa, että... Tämä on silloin roimii, että ne menee... Joo. No niitä se säätää. Tässä kannattaa yrittää pyörittää. No kyllä se pitää ensiksi paasailla ja öljyä. Paasailla vasaralla lujaa ja pyörittää. Tässä on hyvä sopakkeella ruostunut. Niin on. Mutta niin... Vettä, että täältä se vete menee. Juu, ja tuolla on sitten siivet tuolla sisällä. Tuolla on siivet sitten vasta. Ei kun tuolla, niin. Ja sitten tuosta tosiaan lähtee sitten jaksilla. Silloin ne koko turkiin. No on aika isoja ruuhia, se on aika hyvin. Ja se on tuosta keskeltä nostettu se tänne. Tuossa on reikä. Niin, nostakoon. Ei se on tehnyt siihen kromiotumet tuohon päälle, toki. Tippukivi ulos. No kyllä ei se saanut poiskaan. No ei se vaan perässä. Tottahan se olisi. Vääntääkö se siitä yhtään? Ei ne ole vielä mennyt. Joo. Saisikohan se yhtään liikkua? Niin näkisin, että se on liikkuu. Tapahtuuko siellä mitään? Ei tapahtunut mitään. No se on niin kankia kasvoja tän jämähtää. No pitää kuulua kolinaa, jos yrittääkään. Mutta kai... Vanhoja kuvia, niin kirjoittaa vielä filmiä ja se maksaa. Tästä lähtee se, tähän on se sulu. Jotta kyllä. Eikö se laita jäätäpäin? Miten sen ihan... Eikö semmosia timantteja ole? Ei täältä kukaan sinne voi niin. Mitäs tuu?